oli kerran vaatimaton piano, pieni ja yksinäinen, syntyjään kreikkalainen, mutta myöhemmin roomalainen. Vei tieseen Jerusalemiin, mutta sepä kaipasi pohjoisiin metsiin. Matka hurja jatkui Suomeen, jossa se päätyi Näsijärveen. Vaan kun se ylös nostettiin, se kuivattiin ja kunnostettiin ja metsään kannettiin. Siihen 1000 siementä istutettiin. Alkoi pienon elämässä uusi vaihe. Oli pienossa piilossa aarre. Mutta kuinka sai siemenet kasvamaan, kauneuden kukoistamaan? Tuli arasti pienoa tutkimaan, eläimiä järven, ilman ja maan. Kohta pienoa ihmetteli, oravia, peuroja, perhosia, taikakissoja, tikkoja, rapuja, etanoita, matoja, majavia, ankkoja, mehiläisiä ja joutsenia. Kuuli ääniä myös karhu metsän. Se paikalle tallusti yli niityn viireän. Otti pienosta äänen ja toisen ja istahti viereen sen. Karhu lauloi ja soitti, ihmeellisen kauniisti. Kysyi pieneltä iloisesti, oisko se karhun kaveri? Kielet värähteli, kun pieno kuuli pyynnön. Se onnistu soitti duurisoinnon. Ja kuin olisi kuullut sen taivaan pilvet, ne pudotti lempeän sateen ja sitten... Zip, zap, zoop, zap, dippy, dappy.